Hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Digimonstori Cyberslatin pari. Jatketaan meidän seikkailua. Etsitäänpäs se hyypiö nyt täältä jostakin, kun me viimeksi sen taidettiin kostaa sen ohi tai jotain, kun sen pitäisi olla täällä Koulun level 4, mutta sittenpäs se ei ollut. Vaihdettiin taas vähän tätä meidän partia siinä ja otettiin tuon Megasidramon mukaan ja sitten meillä on tällainen samurai-hirviö. Samurai-hirviö on mukana. Meteor Fall! Attack! Attack! Hyökkäyksen murskain. Murtain. Murskain. Hyökyaalto! Otsukare-sama. Otsukare-sama. Hyökyaaltohyökkäys. Jokaisella meistä on omat hyökyaaltohyökkäyksensä. Muista tämä poika. Eli se on pakko olla tää. Ne oli tossa! Kun niissä ei näkynyt mitään merkkiä, niin mä en huomannut. Ei odota. Se sattuu, pysähdyy. Mitä hän ajatteli, kun juostiin vaan ohi viimeksi? Tultiin toisten Digimonien kanssa takas. Älä sano tuollaisia itsekkäitä asioita, sinä puhut sinun pyllysi ulkopuolella. Mitä? Ei, en puhu pyllyni ulkopuolella. Älä valehtele! Sinä kutsut minua menneeksi hakkeriksi, etkö sanonutkin? Minä olin jääs ketsuppi. Ei, en sinä ollut minä, en minä tehnyt mitään. Minä en sanonut mitään sinusta. Ripula, onko tuo Juuko saksofoneista? Pyydän, auttakaa. Minä vaan yritin ottaa Nokiaa saamaan tämän entisen hakkerin liittymän meihin, mutta sitten tämä tapahtui. Mitä? Apua, Rimpula, Juuko, auttakaa. Entinen hakkeri vai? Meidänkin täytyy muuttua ajan kanssa, siltä vaikuttaa. Aiotteko te tolleen vaan seistä siinä, kun jotkut pikku itikat? Hän kiusaa meitä hakkereita. Entä sitten? Jos se pikku itikka tuossa tolla lailla noin niin kuin sinun ylpeyttäsi sattui, niin sinun ylpeyttäsi on mennäkö aika helppo satuttaa vai mitä? Mitä sinä puhut? Nyt kun sinäkin pilailet kustannuksella, niin minä voisin helposti pieksiä sinun pateettisen pöljän ulkonäköisi paloiksi. Come on, let's go. En välitä, että he kutsuvat sinua eläväksi legendaksi. Nyt tulee turpaa. Limpura. Miksi sinä kutsuit minua? Limpura, tehdään tämä. Antaapa. Hän ei edes tiedä minun nimeä. Tule Limpura, tehdään tämä yhdessä. Hyvä on. Minä tapan. Tapa kaikki. Tapa jokaisen näistä. Heikennetään heidän puolustustaan. Dabulski Sorkla. Ouch. Attack! Attack! Nukkumaan menoaika. Ei saa. Jos mä nakkaan ton tohon, niin se ei paranna sitä, mutta mä voin, mutta niin. Nuku hyvin. Kyllä se siitä vielä iloksi, mutta ai se heräskin. Noniin. Hydrovater! Loiskis. Laitetaan meillekin vielä, ja hänellekin laitetaan vielä statusbarreja. Tuo ei toimi. Paitsi ehkä hän, ei hänenkään toimi. That's your house. Meteor Fall. Meteor Fall! Ahaha. Ei tehoa kenenkään. Hyökkäykseen! Noulun mokendoramono!
Mirror Reflection. Mentaalinen breakdance. Meteorin pudotus. Oi oi, sinne meni Megasyndramon. Vihollisten Megasyndramon. Tai vihollisen oma Megasyndramon. Omamme on onneksi vielä vähän se tuolla kompuroi, mutta muuten näyttää hyvältä. Ei tuo tehoa, uskossa jo. Uskossa jo, hyvä mies, ei se tehoa. Willow Wisp Slash! Lightning Javelin! Attack! Attack! Hyökkäykseen! Meteoripudotus! Aivan aassan maanjäristys. Ei tepsi. Kylläpäs nuo kestää kauan noin status barrierit. En muista mikä tässä pelissä oli sääntö niiden kestävyydelle, mutta ilmeisesti se kestää aika kauan. Loputtomiin. En tiedä kestääkö loputtomiin, mutta kuitenkin. Oho, missasi. Sitten me lopetamme hänet tälle. Lightning Javelin! Sinne meni. Aujaa! Minä voitin. Ja boy! Who's the best? I am the best! Joo. Ei! Tämä on siis Juukon voimaa, saksofoni Juukon voimaa. Hän on aivan eri tasolla kuin minä. Sinulla on kyky vielä muuttua. Improvata. Jos sinä tahdot, sinä voit käydä saksofonifoorumilla. Meidän ovi on avoinna kaikille. Hei, et sä voi varastaa rebeleitä. Just mitä mä odotinkin saksofonia Juukolta. Demonista voimaa ja taito tuoda uusia jäseniä noin helposti. It would have been better. Tämä olisi parempi teidän Nokia kanssa. Kerrohan, miksi sinä liityit hänen rebel-tiimiinsä? Häh? Miksikö? Luultavasti koska Nokia on nöyrä. Mä? Minä pidän Aidenistä. Itse asiassa, totta puhuen, vielä enemmänkin. Minä olen täydellinen Aiden-fanaatikko. Minä vihaan sitä, mikä Aidenista on tullut. Joten minä halusin tehdä jotain sille. Mutta minulla ei ollut mitään juomista aloittaa. Niinpä olin eksyksissä, mutta Nokia suojelee Aidenia ja Digimonea hänen omalla suoranlinjaisella ja rehellisellä tavallansa. Kun minä näin tämän, niin minä tunsin oloni pölhöksi. Ihan kuin minun pitäisi tehdä jotain asialla, ja niin minun pitikin. Joten minä päätin, että minä autan Nokiaa hänen simppelillä rehellisellä lähestymistavalla. Paholaisesta puheen ollen. Minä sainkin soiton Nokialta. Minun täytyy mennä ja vastata tähän. Näyttää siltä, että emme voi pysäyttää häntä. Rimpula, minulla olisi pyyntö, mitä haluan kysyä sinulta. What? Voitko sinä suojella häntä? Nokiaa tarkoitan. Kaikki, kun minulta pyytää tätä. Oletko sinäkin minun omatuntoni? Sinä ja minä, me olemme samanlaisia itse asiassa. Häh? Me molemmat ollaan tämmösiä hanhenmetsästiä. Eikö mitään mä selitä? Uus. Onko se? Mikä se? Mut on se varmaan lemminä. Joo, olen valmiina. Seuraavalla kerralla kun me tapaamme, niin me olemme vihollisia. Moi. Hän pyysi sinua suojelemaan häntä. Ensin tapaus oli vain jostain aktiviteeteista ja yhtäkkiä. Tuo poika on outo. Mitä minä kuulin sinun tarinastasi, niin kuulostaa siltä, että hänen tunteensa Aidenia kohti ovat ihan niin kuin jotain teiniangstia. No se on hyvä. Useimmat ihmiset eivät liikutu pelkillä sanoilla. Tulevaisuuden mahdolliset eventit, niin joo, kyllä näin se on. Näin minä olen aina sanonut. Joka tapauksessa
poika maksoi maksunsa. Nöyrästi ja juuri näin, bla bla bla, tiedäthän. Mm. Hän voi olla vähän sekaisin, mutta ainakin hänet kasvatettiin oikein. Itse asiassa se on luultavasti sitä, kun hänet on kasvatettu niin oikein, niin siksi hän onkin ihan sekaisin. Hei! Kuinka monta ihmistä on pelottavia? Onko paljon? Älä huolehdi, on paljon ihmisiä. Okei, kiitos. Sinä onnistuit saamaan melkoista ryhmiä. Kaikenlaisia ryhmien huomioon onnistuit saamaan itsesi. Sinä olet melkoinen etsivä. Melkoinen etsivä olet kyllä, täytyy sanoa. Sinun ystäväsi ilmeisesti moppailee K-kahvilassa. Se on varmasti ikävä juttu. Ikävä juttu, että hän moppailee siellä. K-kahvilaan, sinne siis. Sinne matkamme käynee. Haluajata? Moi. Joo. Mitä tehdä? Tink, mieti. Rimpula, kuinka kauan sinä olet ollut siinä? Näyttää siltä, että sinun monen vuodet kokemukset etsivänä on tehnyt sinusta stealth-mestari. Ei voi olla totta. Mistäkö minä olen huolissani? Voi hiivatti vieköön. Mitenkä sen sanoisi? Sinä olet hyvää etsivää asioissa. Ehkä on parempi kysyä sinulta apua joka tapauksessa. En minä tätä omillani osaa selvittää. No voi pyllynpylly. Voi pyllynpylly, mennähän hakemaan sen sakelin juttu sieltä toimistosta. Ilmoitus, jutska. Tuolla. Hei, no niin. Mitä minä teen? Is there something I can give to win over a girl's heart? Pippeli kouraajan menoksi. Sinun tyttöystäväsi pääsee sairaalasta pian ja sinä haluat antaa hänelle lahjan. Ah, Kyoko, pidä äänesi alhaalla, Sakura. Hän ei ole minun tyttöystäväni vielä. Ei vielä. Mitä se tarkoittaa? Näyttää siltä, että sinä haluat antaa hänelle lahjan. Jos haluat antaa, niin anna mitä ikinä tahdot. Minä haluaisin antaa jotain, mistä tyttö tykkäisi. Voitko sinä auttaa minua valitsemaan? Tai voitteko? Sinun täytyy maksaa tällaisesta palvelusta, tiesithän sitä. Sen. Se on ok. Minä vain haluan antaa hänelle parhaimman mahdollisen lahjan. Hän pääsee juuri sairaalasta, siinä kaikki. Etkö sinä mene vähän liian pitkälle? Jeesus. Lakkaat minua neuvomasta. Minä tiedän, että sinä olet etsivä ja kaikkia, mutta älä analysoi kaikkea. Älä ylianalysoi kaikkea. Se on henkilökohtainen sääntö. Ei saa ottaa mitään tapausta vastaan ilman, että minä ymmärrän sen täysin. Mutta okei. Ehkä minä voin tämän suhteen tehdä poikkeuksen. Nyt sitten vain. Se kuulostaa pelottavalta. Minä tarvitsen rahaa, jotta voin ostaa lahjan, joten minun täytyy hankkia osa-aikatyö. Minä kuulin jostain hyvistä spoteista ulkona Edenistä. Mutta minä tarvitsen silti apua. Hän työskentelee yhä AV-kuvaamisen kanssa. No, se on kai ok. Joten nyt me sitten yritämme miettiä, että mistä tyttö tykkäisi. Anteeksi, mutta minä lakkasin miettimästä tyttöä kauan aikaa sitten. Tytön lailla kauan aikaa sitten. Ja sinä olet liian muissa maailmassa, joten meillä on pieni ongelma. Tässä tapauksessa minä tahtoisin, että sinä kyselet sinun feministiystäviltäsi. Sinun feministiystävä. Oisko arat? No, hän ei ole kovin feministinen, mutta jos minä saisin sanoa, niin hän näyttää aika
Hän tykkää lapsellisista romanttisista asioista. No entä Juuko? Hän ei ole sen tyyppistä. Hän on naivi ja luultavasti ei välitä lahjoista. Entä sitten Nokia? Täydellistä! Hän on juuri sellainen. Joo, hän on joku. Hän on sinjukussa nyt tällä hetkellä, luulisin. Mene ja kysele häneltä hänen mielipidettään. Tytölle tarkoitetusta lahjasta. Lahnasta. Ymmärsittekö? No en. En ymmärtänyt. Selvä, lähdetään. Sikokuko oli kyseessä. Niin kuin se sanoi. Sikokuu. Vai sanoiko siis sipuja? No mä nyt veikkaan, että se on sikokuu. Se saattoi kyllä sanoa myös ihan mitä tahansa muutakin, mutta... Kyllähän sinä tiedät, miten tämä menee. Ei tämä mene mitenkään. Häh? Ei tämä mene yhtään mitenkään. Häh? Joo. No täällähän näitä on. Kuka sinä olet? Modern female student. Oh. Haluaisitko sinä jotain? Lahja tytölle. Sinä etsit lahjaa tytölle. Sydämen nappaaminen tai mitä liian bla bla bla. Sellaisen kakan kuuleminen. Joo, sori. Se on ihan... Mitäs poliisi? Mitäs siellä on tekeillä? Häiritsetkö sinä täällä jotain naisia? Mitä nyt? Onko sinä joku kysymys, mikä sinä haluat kysyä minulta? Lahja tytölle. Sinä etsit lahjaa tytölle. Onko sinulla muuta informaatiota? Tyttö. Tytölle lahjaa, mutta rimpula. Miksi sinä kysyt minulta tätä? Oh my god, sinä pidät jostain, etkö pidäkin? Mutta sinä olet tavat, niin... Se on lähellä minut. Siksikö? Mutta koska sinä et voi saada kaikkea itsellesi, niin sitä täytyy löytää joku muu. Sitä se kai on. Minäpä löydän, että... Joo. Se on ihan intimis... Uhkainen mä en ole useimmilla miehillä, mutta uhkainen välitä päästä lähelle minua, koska he pelkäävät. Ei ole hyvä juttu. Rimpula. Ja minä, me emme ole sellaisia. Rebeleillä meillä on samat jutut ja kaikki, ja meillä on kaikenlaista. Mikä oli pyynti? Lahja tytölle. Lahja tytölle, se tytölle paikka, minä olen ekspertti. Kun se on lahjasta tytölle, sinä et voi mennä koskaan väärään suuntaan. Mä tarvitsen aksessoreja. Tytöt syövät, nukkuvat, hengittävät. Ja näin poispäin. Mitenkäs olisi kaulakoru Vivianilta? Jutellaan siitä toimistossa. Kaulakoru vai? Ei pahaa. Mikään yli satasen maksava ei satuttaisi korkeakouluoppilaan lompakkoa liikaa. Joo. Hinta on yksi juttu, mutta on tosi. Sen sijaan, että hommata hänelle jotain tyttömäistä. Minä luulen, että minun pitäisi itse asiassa antaa hänelle jotain romanttista, joka näyttää, että minä olen ajatellut asiaa. Romanttinen lahja. Ja tiedän, että minä sanoin, että minä kysele liikaa, mutta minulla on yksi sinulle. Mitä sinä oikein sanot? Hän on juuri pääsemässä pois sairaalasta. Miksi sinä olet niin huolissasi saada hänelle ihmeellinen lahja? Tämä on mahdollisuus minulle kertoa Sakuralle, kuinka minä ajattelen hänestä. Kuinka ajattelet vai? Ja mitä hän se voisi olla? No, tiedätkö, että minä rakastan häntä. Rakastat! Sinä pidät tästä Sakura-tytöstä. Tietenkin pidän. Miksi minä muuten haluaisin kertoa hänelle, kuinka minä tunnen? Ymmärrän. Mutta miksi sinä pidät hänestä?
En minä tiedä. En voi jättää häntä ja minä haluan olla hänen kanssaan ja minä olen ainut, joka voi suojella Sakuraa. Oo, minä olen Ruota ja minä olen ainut, joka voi suojella sinua Sakura. Minä olen ainut, joka voi suojella sinua Sakura. Minä olen ainut, joka voi suojella sinua Sakura. Hei, odota, lopeta! Älä sano noin. Stop it! Riittää. Nyt riittää. Nyt teette sen, mihin minä teidät palkkasin. Jumaliste. Tehkää työnne. Hahaha. Hän on melko itsetietoinen teinipoika. Mutta hän on myös rehellinen lapsi. Meidän pitäisi jatkaa hänen auttamista. Hyvä on sitten romanttinen lahja. Sinun pitäisi mennä etsimään romanttista ystävää ja kysyä häneltä näitä apuja. Mitä sä ajattelet? Neiti Riesa. Romanttinen ystävä. Arata. Ei, tietenkin. Et ajattelisin niin, mutta sanoisinpa, että hän on aika romanttinen. Luulen, että hän on Akihapakaras. Oliko se mun mielestä, että se oli väärä? Mene kysymään häneltä romanttista lahjaa. Okei. Okay. Hänkö mukaan romanttinen? Minä olen paljon romanttisempi kuin hän. Arata Sandali ei tiedä mitään mistään. Hän ei ole ikinä tehnyt mitään romanttista minua kohtaan. Mokoma rontti. Mitä se sanoi Sipujassako? Vai sanoiko se jotain muuta? Vipujassa vai Sipujassa? Vapuusissa. Vai sanoiko se Akipakarassa? Vai mitä se sanoo? Okei, se häläpöly. Akihaparassa. No täällä. Moi. Sinäkö olet Arata? Jotain mitä tarvitset minulta. Romanttinen lahja. Ymmärrän, romanttinen lahja. Ah, tietenkin. Miksi ei olisi kutsu kaiken mitä voit syödä kakkupuffetissa, kivassa hotellissa. Kun voit syödä sinun sydämesi täydeltä, niin se on joka naisen unelma. Ah. Jaa. Sori, mut mä etsin Arataa, te olette väärä henkilö. Arata. Siinä on Arata. Onko sulla kysymys mulle? Ja mikäs se on? Romanttinen lahna. Mitä sinä koetsit romanttista lahnaa tytölle? Romanttista. Se on aika vanha-aikaista, eikö niin? Miksi sinä minulta kysyt tätä? Minäkö olen romanttinen? Mitä sinä oikein sanot? Sinäkö olet täällä Kyökon puolesta? Minä en tiedä, miksi hän sanoisi jotain sellaista. Romanttista sanoa. Juuri niin. Mitenkäs olisi myrkky ja tikari? What? Mikä tuo naama on? Se olisi romanttinen lahja. Tiedätkö, kuin Roomia ja Juliet? Sinä olet kuullut heistä vai mitä? Minä en taido kuulla tätä. Se on yksi Shakespearein tragedioista. Se on Warbitten kielletty rakkaus Romeon ja Julian kiellettyä rakkautta. Romeo ajattelee, että Julia kuoli, kun hän joi myrkkyä ja tappoi itteensä. Mutta Julia on itse asiassa elossa ja kun hän näkee, että Romeo on kuollut, niin hän ottaa tikarin ja pistää sen hänen omaan sydämeensä. Mitä sä ajattelet? Romanttista vai mitä? Enpä tiedä. Siinä on vain jotain hyvin koskettavaa ja dramaattista. Se on romanttinen lahja ja that's it. Se on vitsi, pelkkä vitsi, hahaha. Sinä olet tosi outo. Eikä, sinä olet se, joka teki minusta oudo. Minä vain halusin vähän antaa takaisin. Romanttinen lahna. Mitenkäs olisi lippu teemapuisto? Oletko ikinä kuullut muistoista, mitkä ovat parempia kuin sellaiset? Mennä siellä vuoristoradoissa ja suudella tähtitaivaan alla. Tytöt tykkäävät sellaisesta vai mitä? Jutellaan tässä toimistossa. Vau, wow, mennä teemapuistoon ja suudella tähtitaivaan alla.
Hän on melko romanttinen, kuten sanoin. Mitäs luulet? Haluaisitko sinä mennä teemapuistoon? Ah. Date. Minä luulen, että deitti olisi vasta seuraava askel. Ensin minä haluan viedä hänelle jonkun lahjan, joka todella nappaa hänet. No sinullahan on paljon kaikkia vaatimuksia. Itse asiassa minä olen ajatellut. Ehkä lahjan ei pitäisi olla liian epätavallinen. Jotain hyvin simppeliä, mutta eleganttia. Sinulla on hyvä pointti, mutta simppeli, mutta elegantti on vähän sekava juttu. Okei. Minun täytyy mennä takaisin töihin. Pyydän, jatkakaa, minä puhun teille kanssanne myöhemmin. Ilmeisesti mennään sitten se Juukon paikkana. Se on kolmas kerta, kun hän on tehnyt tämä. Luulenpa, että minun pitäisi olla siihen jo tottunut, mutta en tiedä, miksi hän jättää meille kaiken työn. Jotain simppeliä ja eleganttia. Hän ei ole simppeli. Mutta on vain yksi ystävä sinulle, josta voin enää ajatella, joka voisi antaa vihjeen siihen. So, Juuko? Kyllä, näyttää siltä, että hän on kamissirrossa juuri nyt. Mene ja kysy häneltä jotain simppeliä, mutta eleganttia. Hän varmasti osaa auttaa. Selvä. Sanoiko se, että kamissiro Enterprise? Joka kerta. Mitä se sanoo? Sanoiko se, että kamissiro Enterprise? Sanoiko se, että Timbuktu? What? Onko sulla kysymys? Simppeli on hyvä. Mitä sinä puhut? Jos sinä aiot olla hullu, niin minä kutsun turvamiehet. Moi. Vaikka meidän suhteemme voikin kaatua ystävyyteen ja koskettaa minua, niin on. Mitä? Onko sinulla minulle jotain? Kysyä minulta jotain. Simppeli on hyvä. Simppeli on hyvä. Sinä etsit jotain simppeliä ja herkullista, vai? Ai, anteeksi, simppeliä ja eleganttia. Pahoitteluni. Mitä sinä tarkoitat? Kerro minulle tarkemmat asiat tarkemmin. Tietenkin sinä etsit jotain tytölle, joka... nyt minä ymmärrän. Mutta en tiedä, en usko, että se on paras suunnitelma. Aluksikin. Se on lahja jollekin jo... joka on napattu joltain toiselta, joka ei tiedä heistä mitään. Wah! Lahjanantajan täytyy ajatella asiaa. Mitä... joo. Mikä sen niin kuin lahjan vastaanottajan tekee iloiseksi? Ajattelee vakavasti ja mieti sitä ja pähkäile ja näin. Sitten valitset parhaan mahdollisen lahjan. Ja siitä on kyse lahjan annossa. Se ei ole kyse siitä, mitä sinä saa. Aika ja energia siihen ajatteluun on se, mikä se tekee siitä toisesta henkilöstä iloisen. Se on lahjan todellinen hinta. Pyydän kerrottele asiakkaalle, joka ei osaa päättää lahjaa, että ajattelee huolellisesti sitä henkilöä, jolle hän haluaa lahjan antaa. Okei, jos ei muu auta. Minäkö? Mikäkö tekisi minut iloiseksi? Se on hyvä kysymys. Onigiri. Mä. Sitä minä tahdon. Onigiriä. Rakkaudella tehtyä. Iso, suuri onigiri. Kiva, ihana, iso onigiri. Mitä? Eikö onigiri ole hyvä? Hän sanoi, että aika tuulata ajatteluun on paras mahdollinen laaja, todellisen laaja. Joo, hänellä on pointti. Wow, tietenkin, siinä se. Sitä minun pitää tehdä. Minä mietin sitä todella vakavasti omillani. Minä mietin, että mikä tekee Sakuran iloiseksi. Oi, kiitos Rimpule ja Kyoko. Woo! Okei, se oli siinä sitten. Pitääkö hänen todella juosta ympäriinsä ja huutaa näin? Ja mihin hän edes menee? Nuoruus tuhlataan nuorella iällä. Hei, tsekkas tää. Minkälainen on First Aid Treatment Goodwill Adidobobo Fingertrip? Mikä on hyvä paras
palanneelle sormenpään. Slap on a bandage. Leave it off. No kylmän. Tuli kuuman veden alle. Aivan oikein. Olet ihan oikeas. Pädäpädäpädä. Minä olin hyvin kiintoissani tästä kiintoisuudestani. Minä toivon tämän onnea kaikille hänelle kaikessa, mitä hän ikinä yrittääkään elämässään tehdä. Tuossa kurjassa elämässään tehdä. Chapter 10. To the promised land. Luvattuun maahan. Yeah, boy. Saksofonin haksaajat. Kouluunista. Ei, kaikkien Edenien haksaajat. Minä kysyn teiltä tätä. Oletteko vapaita? Vapaa sekaannuksista ja sen monitorista ja sun muusta. Onko sellaiset vapaudet olemassa olevia Edenissä tänä päivänä? Entäpä Edenin prototyyppi? Synnyin paikka meille hakkereille. Meidän pyhä maa, Under Zero. Se on paikka, jota kreatorit tämän digitaalimaailman ideologisoivat. Siellä on parempi elämä. Joo. Uskokaa huviksenne, jos ette leikillänne usko. Mutta Under Zeron alaisina... Se Eden... Joo, tästä tuli kontrolli-informaatio, bla bla bla. Nyt se on pelkkä linnake. Ja siellä, jossa on raskain turvallisuus koko maailmassa. Under Zero, meidän ideaalinen koti on nyt. On nyt vanhimmassa Eden serverissä, Valhalla serverissä. Me haksaajat otetaan meidän utopia takaisin. Tuodaksemme uuden järjestyksen Edeniin. Vapautamme sen niin sanotusta vapaudesta, jota monitorit ja kaikki monitoroivat. Me saksofonit täten sanomme, että pyhä maa Under Zero on meidän. Ja on ne, jotka ovat samaa mieltä, niin liittykää meihin. Under Zeron alaisena. Joo, näin se on. Juosten sinne, jee. Sieltä saa kuulemma ilmaista hättärää. No sepäs oli jotain. Se oli aika hyvä puhe. Sinusta tulee vielä hyvä pomo jonain päivänä. Tosiaan. Jos se pelastaa Edenin, niin minä pistän kaiken peliin. Olipa se kuinka typerää tahansa. Vaikka minun pitäisi tyytyä tarinoihin ja legendoihin. Jos minä pääsen Under Zeron, minä voin tehdä kaiken tämän uudelleen. Minä voin uudelleen luoda Edenin. Niin miten se piti alkujaan olla. Joo. Eiköhän sinun unelmasi toteudu. Ja minä autan sinua jokaisella askeleellasi. Isparepas Jukospiis hakkespikan meik terve Under Zero the Holy Land. Let's rewind things a bit. Halo? Se olen minä, se olen minä! Oletko Rihreinen? En uskonut, kun tulisit. Nämä kaikki kannat nyt Edenin Rihreinen! Mitäkö tuolla on? Sinun... tahdon voimasi ja... sinun ystävyyttäsi Digimonia kanssa. Onko jotain esiellä, jos olet myöhässä, niin Akkilu Ruumas näkee sinut sairaalassa. Minä menen Edenin Free Area. Sinä kuulit minut, etkö niin? Mene Edenin. Jokin aiheuttaa ongelmia siellä, joten ole varovainen. Halu? Onko Eden vapaa? Onko se hyvä? Fyyrä. Tämä tai siellä määrät. Tiiks mitä? Sakura pääsi sairaalasta. Hän tuli kouluun tänään. Onko se... Niinkö se menee? Hyvä kuulla. Minä olen... helpottunut. Minä olen takaisin koulussa. Minun...
taukon jälkeen. Ryötä sanoi, että sinä pelastit minut. Kiitos. Mutta älä ota ota iisisti, niin ei tota noin. Ei mene sekään parannus hukkaan tai jotain. Joo, ota iisisti nyt vaan. Selvä homma. Mutta me lähdemme sinne Edenin Free Areaan sitten seuraavassa jaksossa. Me päätämme tämän jakson tähän. Kiitos, että katsoit. Minun nimeni oli Rimpulasson, hyvästi ja heippulei.